tullaan tänne haukan pesä syömään. Pistetään tämä paikka kans testiin. No niin, mä otin itselle tuommoisen lounaspöytä. Siellä oli jotain lihaa ja jotain kanaa ja perunaa ja sitten salattia. Sitten joku jälkiruoka ja kotikallia. Miksi mitä sä otit? Jenkkipurkeri ilman BB-kastiketta. Joo, katsotaan miltä se maistuu. No niin, maksama tuli joku 22 euroa yhteensä, niin lounas oli joku semmonen 11-12 euroa ja sitten miksi ruoka oli? 11 euroa. 11. Joo. Mä en jääks odottaa toisia, niin mä rupen syömään jo. Kauhean nälkä. Tää on joku sienisalaatti. Suolassa se oli enemmän, mutta muuten hyvä. Punajuuri. Ja makaroni. Ei mitään erityistä, mutta ihan ok. Kotikalli on hyvä. Mä en tiedä, onko tässä mitään alkoholia. Ei oo. Maistelen kanaa. Kala on muuten hyvä. Haluatko maistaa? No okei, maistaa. No. Tämä on pieni. Ole, kato miksi on annoksi tuli. Oho. Ole, mä näytin, että se on annoksi. Se voi olla, että kunnari tuli nyt annoskateus. Tää on kyllä ihan hyvä kokoinen burgeri. Käännä sitä vähän, se ehkä ei näy hyvin. On. Tai... No. No ei se mikään kauhean iso ole. Ei se kauhean, mutta ihan hyvä näköinen kyllä. Tukee sun varmaan siihenkin. Joo. Mutta mä jatkan kans maisteluni. Peruna on hyvä. Tää on varmaan kermaperuna. Maistan tavallista perunaa. Ihan hyvä pehmeä. Suolapuusto. Aivan makea. Liha. Suolapuusto. Kaikesta puuttu suolaa. Oliko se lisäsuola? Hake suola. No niin, pistetään suola. No niin, maistellaan nyt. Ihan eri makusta. Joo. Nyt on muuten hyvä. Maistellaan sinäkin. Onks hyvä? Noin. Onks sä maistanut burgeria? En, koska sulla on kaiken tän päällä. Jos mä leikkaan tästä, sehän niin leviää kaikki. Joo. Anteeksi, otti vähän ruokaa. Niin. Miltä maistuu? Aika hyvä, kun on nälkä. Niin, mä just mietin, että mullakin on kauhean nälkä, niin varmaan sen takia maistuikin niin hyvältä. No niin. No. No hyvä. On hyvä. Ei mitään, me jatketaan syömistä.
Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. No niin, syömässä käyty. Miksu, aloitko sinä, mitä maistuu? No ihan hyvä perus, ei mikään semmoinen vau, mutta... Antti, miltä maistus? Niin kuin viroksi sanotun, että köht on täys, meillä on hea, sitten aiske vähä. Joo, että hyvä mieli tuli. Että... Niin. Koska kauhean nälkä oli, niin mä kävin ottamaan siellä Sansi-annoksen. Niin... Nyt on kyllä. Kana oli tosi hyvä. Tietenkin suola puuttuisi, niin mä pistin itse reilusti suolaa sinne lisää. Mutta miksi, jos 10 maksimipisteet, niin monta konnat? 7. Antti. Oh, 7 sama. Niin mä antaisin kans 7. Se on ihan hyvä, ei mitään semmoista huippuruokaa, mutta ihan ok. Semmoinen Helsingin tien vieressä semmoinen haukanpesä. Joo, asiakaspalvelu oli mun mielestä siihen, että mä antaisin 10. Oli mukava, että ne myyjät, ja sitten sain sen dippikastikkeen kaupan päälle. Ja sieltä sain vielä kahvi itse asiassa ilmehteeksi. Niin, mäkin olisin saanut kahvi, jotta niin. Mä en juo kahvi. Olisin saanut totta isokin kahvi, mutta on niin täynnä, jaksa juota enää. Joo, ei mitään. Tämmönen video tämä kerta, ja me nähdään taas seuraava video parissa. Pistakaa kanavatilaukseen, ja sen moi.